Niin, meillä on täällä haastattelupisteellä ohjelman voittaja Niittylän Jami ja Hannu Hietala Kajaanista. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Onko tämä vain ensimmäinen kilpa sinulle? No kyllä, tämä on ensimmäinen kilpa. Jamin kanssa olen kilpailtu vasta vähän pikkusen vajaa 2 vuotta. Ja tämä on kyllä uutta meikäläiselle. Montako ajokoiraa sinulla on? Mulla on toinen ajokoira tämä. Oho, oli 8 vuotta oli edellinen ja nyt on 5,5 vuotta tämä Jami ollut. Onpas käyrät äkkiä kyllä noussut, että No tämä on kyllä mennyt hienosti. On, joo. Kyllä, Te kilpailette vissiin aika paljon, kun katselin tuossa tuloksista, niin se on aika hyvä Jamilla näyttää olevan. Joo. Meillä on tulosvarma koira. No meillä on 16 tarttia, niistä on 8 ykköstä. Joo. Ja onko siinä 3 kakkosta, kun siinä on. Että semmoinen perusvarma ajaaja. Kyllä, joo. Ja todella hyvä metsästyksen kannalta. Että joo. Ja ajaa läheltä ja kiihkeesti. Joo. No just tässä seuraava kysymys onkin, että millainen ajuri on Jami? Että... No se on kyllä taitava ajaaja. Joo. Että se pystyy ajamaan tommosella tiestöllä ja erittäin vaikeissa maastoissa. Ja sitka sitten hukalla. Mm-hmm. Sieltä se ei sitten lähde ennen kuin se sen sieltä kaivaa tai aika loppuu. Niin, kyllä. Nytkö tuli lohkon voitto ja lähit tänne, niin lähitkö muuttamaan mitään rutiineja? No en oikeastaan, että mä vielä viime viikonloppuna käytin 2 päivänä metsällä sitä 4 ajua ja 4 jänistä. Joo. Että semmoinen perusvarma suoritus silloin. Niin. No miten yleensä reenaat, niin tarkoitan, että ajatatko vai metsästä, kun kumpaa saa niin enemmän tehdä? No se riippuu vähän paikasta että, ja jäniksestä, että jos on hyväkulkuinen jänis, niin minä säästän sen. Joo. Et sitten jos on semmoinen, joka ei taho kulkea ja sitten semmoisella alueella, missä on huono ajatta, niin mä yleensä poistan ne jänikset siihen. Niin. Mutta hyväkulkuiset jänikset minä säästän. Kennelijänikset pitää säästää ilman muuta, että pystyy reenaamaan. Joo. Miten jämiä reenataan? Montako kertaa viikossa ja... No, miten nyt töitä aina ehtii, mutta kyllä mä pyrin sille, että 2-3 kertaa viikossa käytän metässä sitä. Ja se on ihan pennusta lähtien, että silloin kun se 8-viikkoinen oli, niin me lähdettiin eka kerran mehtään ja siitä sitten kierrettiin metissä ja 3,5 kuukauden ikäisenä se eka kerran antoi ääntä jo jänikselle. Niin, ja 5,5 kuukauden ikäisenä ammuttiin ensimmäinen jänis. Oho. Että se aika varhain niin kuin syttyi. Ja varhaiskypsä. Oli, että se oli kyllä siitä pentuesta. Tästä Niittylän kennelistä, niin se on ehkä nopeiten syttynyt. Joo. Nehän kaikki ne pennut, niin ne on tosi hyviä joo, sitä. Joo, tuonne Eemelin jonkun verran käynyt mulla reinimaastoon se kokeilu. Joo. Kyllä. Minkälaisella ruokavalilla tuommoinen huippukoira menee sitten? No siinä on, sanotaan, että pääosissa on tämmöistä koiran ruokaa. Sitten lisäksi mä annan jonkun verran lihaa siihen. Joo. Ihan raakaa lihaa. Että. Joo. Ja annoskoto on ihan normaali ja pitää yrittää pitää painot kurissa. Ja niin. Et se hyvin helposti sitten kesäaikaan, jos vähemmän reeniä on, niin lähtee nousemaan. Oletko tarkka proteiineista ja rasvoista ja tämmöisistä? No ei. Tuleeko laskettua niitä? No ei tule kyllä laskettua, että semmoinen perusruokasetti on vaan. Niin, kyllä. Joo. Ei oikeastaan mulla muuta olekaan. Tuota sulle hyvää kisaa viikonloppua ja huomenna sitten nähdään, voi olla, että maastossa käydään, sä kuuntelet. Toivottavasti käytte ja kyllähän jos se ylös saa... Oliko maasto kaukana nyt? 60 kilometriä. No joo, eli näitä lähimpiä taitoja on. Joo, toivottavasti siellä on jäniksiä ja saadaan hyviä ajoja. No kyllä näissä maastossa kuulma tuntuu olevan. Joo. Näitä porkattu niin paljon. Niin justiin. Joo. Ja varmaan ne on tasapuolisia kaikille. Se on vaan sitten katsotaan mikä on päivän kunto. Kyllä. Kiitos haastattelusta. Kiitoksia.